Oletko koskaan miettinyt, miltä upea musiikki voisi kuulostaa, jos se olisi saanut inspiraationsa Anubikselta, Egyptin kuoleman jumalalta? Vapaalla assosiaatioiden ja spontaanisti syntyvien vaikutelmien leikillä, jota seuraa niiden hienosäätö ja kehittäminen säveltäjänä, voi saavuttaa paljon enemmän kuin aluksi osaisi odottaa. Tämä sävellys alkaa boleron rytmillä, joka toimii ensisijaisena rytminä. Se toistuu, kehittyy ja vaihtelee koko kappaleen ajan. Bolero, perinteinen espanjalainen tanssi, ei ehkä ensisilmäyksellä vaikuta sopivan Anubikseen ja egyptiläiseen mytologiaan. Mutta mitä enemmän tutustuu kappaleeseen, myyttiin ja teoksen lopulliseen versioon, sitä paremmin ne sulautuvat yhteen. On kuin tämä rytmi olisi luotu juuri tätä varten. En olisi henkilökohtaisesti odottanut luovani näin voimakkaan ja vaikuttavan sävellyksen. Olen säveltänyt vuosia, ja uuden musiikkiteoksen luominen on aina haaste, mutta ei ylittämätön. Luoda musiikkia, joka on saanut inspiraationsa tietystä hahmosta, mytologiasta ja muinaisten sivilisaatioiden elementeistä ja yhdistää nämä elementit vaikuttavalla ja ainutlaatuisella tavalla, on kuitenkin valtava haaste. Egyptiläinen historia ja mytologia ovat kiehtovia monella tapaa. Pyramidit, symbolit, seinämaalausten tyyli, puoliksi ihmisen ja puoliksi eläimen kaltaiset jumalat. Kun tutkimusten jälkeen löysin tarunomaisen kertomuksen kuolleiden matkasta ja siihen liittyvistä tapahtumista, mahdollisuudet uusien teemojen, soolojen, koristeiden, motiivien ja rytmien luomiseen tuntuivat loputtomilta. Anubis on erityisen kiehtova, koska hän on psykopompos, kuolleiden opas, kuten Charon kreikkalaisessa mytologiassa. Anubis ei ole kuolleiden hallitsija. Hänen tehtävänsä on vain varmistaa, että jokainen kuollut sielu saapuu oikeuden paikkaan, ja siellä asiat muuttuvat monimutkaisiksi. 42 tuomaria, 42 kielteistä tunnustusta, joissa vainajan on todistettava syyttömyytensä puolijumalallisille olennoille, osoittaakseen, että hän eli hyveellisesti. Jopa sydän voi egyptiläisessä mytologiassa maagisesti todistaa vainajaa vastaan, ja silti lopullisen tuomion ankaruutta ei koskaan lievennetä. On joko ikuinen palkinto, saapuminen Aaruun, ruokomaille, tai sielun lopullinen tuhoaminen Ammitin, jumalattaren, joka koostuu eri eläinten ruumiin osista, toimesta. Tämä muistuttaa kreikkalaisen mytologian kimairaa. Ja lopulta itsesävellys. Onko se hyvä? Taiteellisten mittapuideni mukaan, kyllä, erittäin hyvä. Mutta voiko kaiken tämän pukea sanoiksi? Kyllä, mutta on turhaa käyttää sanoja tai toisten aikaa antamatta heille ensin mahdollisuutta kuulla musiikkia. Miksi selittää ja kuvata jotain, jos joku ei ole kuullut sitä, ei aio kuulla, tai jos kuulee, ei halua pohtia sitä? Jos musiikki on hyvää, todennäköisemmin ihmiset haluavat pohtia, selittää ja analysoida sitä itse. Siksi sanon vain, kuunnelkaa ja tuomitkaa itse. Uskon, että tämän sävellyksen assosiaatioiden, vaikutelmien ja kertyneen musiikillisen laadun synergia on täydellinen. Anubiksen ja egyptiläisen mytologian sopeuttaminen musiikillisessa muodossa on täysin onnistunut. Kiitos, että katsoit tämän videon. Tilaa kanavani ja klikkaa videon kuvauksessa tai kiinnitettyyn kommenttiin linkkiä kuullaksesi egyptiläisestä mytologiasta inspiroituneen musiikillisen mestariteokseni, voimakkaan ja vaikuttavan sävellyksen, joka vakuuttaa sinut siitä, että Anubis on valmis johdattamaan sinut viimeiseen tuomioon.